Hämäläisjoukkueiden keskinäisessä jumbofinaalissa kotijoukkue Tappara aloittaa hitusen terävämmin, mutta Lasse Pirjetä sutii avapaikasta yli maalin. Eilen kaoottisen kotitappion Jypille kokenut HPK ei pääse vauhtiin, mutta Tapparan tarkkuus on ensi erässä vintillä. Harri Lönnberg ei onnistu edes avapaikasta. HPK on tämän päivästä peliä kehuakseen pitäisi olla poliitikko, maalikko saarnaaja tai vähintään keskitason myyntitykki, niin totaalisen kädetöntä lauman temmellys on. Mikko Tamminen näyttää tässä Jarkko Varviolle päivän kerholaisosaamista. Päätuomari Timo Favoriinin sääntökirja ei kuitenkaan tällaista virhettä tunne. Jäähylyyn HPK silti ensi erässä sortuu. Kahden miehen ylivoimalla Lasse Pirjetä runnoo kauden viidennen täysosumansa. Toisesta erästä ei jäänyt juurikaan jälkipolville turinoitavaa. Kaksi surkeaa joukkuetta sekoili vuoron perään kaukalossa. Tällaistako on suomalainen huippukiekko. Kaksikymmenminuuttisen rusettiluistelun loppupuolella Tapparan ylivoimaosuma herättää lehtereillä torkkuvat manselaiset. Timo Jutilan lämäri löytää tiensä verkkoon HPK-puolustajan mailasta. Tappara saa päätöserässä sen verran graniittia pakaroihinsa, että HPK putoaa tyystin junasta. Surkeuden ruumiillistuma Erik Kakko kankeilee kiekon Juha Vuorivirralle ja peli alkaa olla saletissa. Vain pientä hetkeä myöhemmin puhuu Lasse Pirjetän ranne tulisesti ja peli on jo 4-0. HPK ei olisi tänään varmaankaan saanut maalia edes tyhjään verkkoon. Tässä pilviä pommittaa Andrei Potaitsu. Toisessa päässä sen sijaan Tapparan Alexander Barkov lurittaa ottelun loppunumeroiksi 5-0. Pisteet siis tänään Tampereelle ja Tapparan 18-vuotiaalle maalivahdille Mika Noroselle uran ensimmäinen nollapeli. No kyllä oli, että silloin mentiin vähän HPK alkuun siihen ansaan mentiin. Tiedettiin, että ne tulee kovaa, mutta joutui valmiina ja tänään saatiin käännettyä vähän asetelmat toisinpäin. HPK oli tänään melko huono vastustaja. Oliko HPK tänään huonompi kuin silloin ensimmäisellä kierroksella? No oli, mutta kyllä täytyy sanoa, että mekin oltiin paljon valmiimpia tällä kertaa. Ja vähän yritettiin taas ladata joukkuetta taas tämän S-tappion jälkeen, että ja siinä onnistuttiin. Avauserässä ei Tampereella maaleja nähdä eikä edes hienoa peliä. Nyt ollaan toisessa erässä ja Ilveksen Pasi Saarinen pääsee ylivoimalla runnomaan Ilvekselle 1-0 johdon. Kun Ilveksen peli vihdoin käynnistyy, on Tappara yhä pahemmassa ahdingossa. Pasi Puistola laukoo siniviivalta ja Matti Raunio tekee maalin edestä 2-0 lukemat Mika Norosen taakse, kun erää on pelattu vasta runsaat 5 minuuttia. Tappara saa mahdollisuuden päästä peliin mukaan, kun Jarkko Varvio kuljettaa rangaistuslaukausta. Vesa Toskalan yllättäminen onnistuu, peli 2-1. Joukkueiden ensimmäisessä kohtaamisessa Tappara oli 6-2 lukemin parempi, mutta sen jälkeen Ilves on löytänyt jo 7 ottelun voittoputke, joka antaa itseluottamusta. Varsinkin Helmisen johtama ykkösviisikko on ollut pitelemätön. Toisen erän päätteeksi kultakypärä Peter Larsson tekee Sami Alperin esityöstä lukemat 3-1. Kolmanteen erään Tappara joutuu alivoimaisena. Mikko Haapakoski saa syötön Mattilalta hieman taakse, mutta laukoo silti 4-1 osuman. Kovin kauniita maaleja ei tänään nähdä, mutta tahtomaaleja sitäkin enemmän. Tässä Tomi Hirvonen tekee jo 5-1, vaikka Tapparan puolustus roikkuu ja hakkaa kaikin voimin. Tapparasta ei tänään nykykuntoisen Ilveksen pysäyttäjäksi ole. Alexander Kertsin 5-2 päätöskavennus on vain kosmetiikkaa ja sen tietävät fanitkin. Ja kun aloittikin maalinteon. 0-1 Alexander Kerts. Mutta vain 34 sekuntia myöhemmin tasoitti Marko Tuomainen Mika Kortelaisen syötöstä. Tappara siirtyy kuitenkin jälleen johtoon 1-2 Toni Lydmanin mailasta ylivoimalla. Eräpäätteeksi IFK-tasoitus viimeistelijänä Markku Hurmeen syötöstä Johan Davison ja ensimmäisenä jälkeen tasatilanne 2-2. Toisessa erässä IFK on uusi kanadalaispuolustaja Bob Halkidis oli syöttäjänä, kun Jan Chaloun vei kotijoukkojen 3-2 johtoon. Markku Hurme lusikoi sitten kolmannessa erässä Jere Karalahden syötöstä ylivoimalla 4-2 ja loppunumerot
Jan Chaloun tyhjään maaliin. IFK 5, Tapparan esitykset SM-liigassa ovat olleet ailahtelevia. Edellisessä ottelussaan joukkue nousi 5 maalin taka-ajoasemasta tasoihin ässien kanssa. Tänään Tappara sai vieraakseen Kalpan. Tappara aloittaa tänäänkin Puolustus harhailee muualla ja Kalpa saa avopaikkoja. Erän puolivälissä Kalpan kultakypärä Aleksander Kuzminski liruttaa Mika Morosen suusten välistä erän aikaisen. Kalpa johtaa 1-0. Toisen erään Tappara tulee terävämpänä. Hanakasti laukova Pasi Petriläinen siirtää keskellä ja tasoittaa, kun erää on pelattu runsaat 7 minuuttia. Myös ylivoimakuviot ovat kunnossa. Valeri Kryykko vantaa maalin takaa ja Jarkko Varvio vie Tapparan odotetusti johtoon 2-1 kahden erän jälkeen. Kolmannessa erässä Arto Kulmala katkaisee siniviivalla. Kiekon saa Valeri Kryykko, joka järjestää itsensä tekopaikkaan. Hän nostaa rauhallisesti numeroiksi 3-1. Aleksander Kertsin pitkä avausta voittaa Tuomas Reijosen. Hän lisää Tapparan johdon 4-1. Kalpan valmentajavaihdos ei näy joukkueen pelissä. Janne Kekäläinen nousee hyökkäykseen. Valelaukaus ja syöttö taakse Harri Lönnbergille. Näin Tappara voittaa Kalpan 5-1. Avauserässä oli pääosassa Tappara ja Jarkko Varvio. Ranneveto uppoaa varsin helposti Jussi Markkasen taakse ja Tappara johtaa 1-0. Antti Tuomaroksa tuli Zvolenista Saipaan. Avaus epäonnistuu. Tappara saa hyökkäyksen, josta Jarkko Varvio runnoo Tapparalle jo 2-0. Ja ottelu näyttää menneen tamperelaisille. Saipan ylivoimapeli on tökkinyt pitkin kautta. Mikko Myllykosken veto kuitenkin onnistuu. Saipa kaventaa aivan erän lopussa 2-1. Toisessa erässä Saipa tulee kuin uudesti syntyneenä. Aivan herään alkuun Ari Santanen vetää tasoituksen 2-2, kun ottelua on pelattu vain 55 sekuntia. Ottelun ratkaisu tapahtuu toisen erän alkuminuuteilla. Saipan tehoketju McTavish, Hämäläinen, Saarinen rakentaa hyökkäyksen. Tavisin sutaisu epäonnistuu, mutta Ari Saarinen tulee paikalle. Saipa ottaa 3-2 johdon ja voiton. Tampereella Tappara oli saanut vieraakseen Hämeenlinnan pallokerhon, joka Alpo Suhosen komennossa on saanut käännettyä kurssinsa myötätuuleen. Maaottelutauko tulee HPK:lle kuitenkin mitä parhaaseen aikaan, sillä tänään joukkueella on matkassa ainoastaan 16 pelaajan ryhmä. Tappara Rauno Korpi pyörittää 4 kentällistään tiuhaan tahtiin, mutta havauserässä kotijoukkue ei voita kuin laukausten määrässä. Toisen erän puolivälin jälkeen hyvin sinnitteleet hämeenlinnalaiset saavat mahdollisuuden Tuomas Reijosen istuessa jäähyllä. Brian Müller tykittää vieraat 1-0 johtoon. Tapparasta jäällä on myös Toni Lyytman, jolla on joukkueessa tärkeä rooli. Lähinnä se on toi pelata kovaa ja sytyttää sillä tavalla sitten joukkue. Tälle kaudelle 20-vuotias Lyytman on karsinut pelistään koiruuksia ja tulosta on alkanut syntyä. Niinpä miehelle tarjoutuu tilaisuus näyttää taitojaan myös maajoukkuepaidassa. No hyvillä mielin, totta kai se on ihan positiivinen asia kaikin puolin. Sinne lähdetään sitten katsoa, mihin ne kyvyt riittää. Kolmantien erään Tampereella mennään edelleen HPK-johdossa, mutta väsymyksen merkit ovat jo ilmassa. HPK-maalissa Paris Dafis ei voi mitään, kun Arto Kulmala on oikeassa paikassa ja tasoittaa pelin ylivoimalla. HPK:lla on vielä tilaisuutensa, mutta Tapparan maalissa Mika Noronen on mies paikallaan. Lopullisesti HPK:n korttitalo sortuu vajaat 5 minuuttia ennen ottelun päätöstä. Simonton ja Kerts tekevät esityön ja Kryykko vohjaa maalilta Tapparan 2-1 johtoon. Ottelu viimeisellä minuutilla HPK yrittää tasoitusta ilman maalivahtia. Toni Lyytman onnistuu kuitenkin katkossa ja Valeri Kryykov saa kunnian upottaa 3-1 päätöslukemat HPK:n maaliin. Petter Larsson palkittiin SM-liigan lokakuun pelaajana. Jatkaen hienoa Ilves-sarjaa. Alan Mersson oli syyskuun SM-liigan paras pelaaja. Ja ottelukin kulki Ilves-merkeissä. Matti Kaipainen vei Ilves-rintaiset 1-0 johtoon. Ja vain 30 sekuntia edellisestä palaa punalampu jälleen. Alan Messersin kaukolaukauksen jälkeen ja lisää tulee. 3-0 Matti Kaipainen pelattu vain 3.23 ja se saa Tapparaan vaihtamaan maalivahtia. Mika Noronen pois maalin suunta, Ilpo Kauhanen maaliin. Kärpistä esityy Tolek Yashin. Kavensi toisen alussa
3-1, mutta Sami Alberi lisäsi jälleen Ilves-johtoa, numerot nyt 4-1. Kolmannessa erässä jatkui Ilves-juhla. Maalintekijän Alan Measures, syöttäjänä Sami Alberi ja Peter Larsson, ennen kuin Reid Simonton toi vähän tapparalaislohtua numeroihin 5-2. Loppu oli kuitenkin sitten jälleen Ilveksen. Ensin yhdistelmä Puistola Hautamaa Kaipainen 6-2 ja Pasi Puistola loppunumeroiksi 7-2. Oleg Jašin. 29-vuotias venäläinen teki Tapparan kanssa loppukauden kattavan sopimuksen. Kaiken varalta Jašin iski paikallispelissä kirvesrintojen avausmaalin. Tapparan ulkomaalaispelaajista Ryan Duthy joutunee etsimään uuden peliosan.